on maanantaita ja tervetuloa Seiskanyssin pariin. Aiheenamme tänään Tanssii Tähtien Kanssa finaali lähestyy. Lisäksi lähetyksessä BB Claudia ja Miss Helsinki finalistit. Liikemies Hjallis Harkimon 60-vuotissyntymäpäivää juhlittiin viikonloppuna. Hjallis halusi pitää juhlapaikan visusti salassa, mutta syntymäpäiväsankarin poika Joel Harkimo lisäsi Instagram-kuvapalveluun kuvan, jossa juhlapaikka paljastui. Syntymäpäivää juhlittiin lähipiirin kanssa Ranskassa, Kannissa. Joel Harkimon lisäämien kuvien perusteella ohjelmassa on ollut ainakin rättisitikalla ajamista. Uusi Miss Helsinki kruunataan jälleen tammikuussa. Martina Aitolehden luotsaaman kauneuskilpailun finalistit esiteltiin tänään Helsingin kasinolla. Tässä on 3 kuukautta aikaa ennen kuin voittaja valitaan. Että tässä on niin kuin kehitystä tosi monessa tapahtuu ihan hirveästi. Ja se on se yksi niin kuin mulle ehkä aina se mielenkiintoisin homma, kun tavallaan tyttö, joka ei välttämättä ollut se kaikista sädehtivin, niin se saattaa finaalipäivänä olla sillä lailla, että mä huomaan, että vau, vitsi, vau. Jotain, mihin sä et suostuisi lähtemään mukaan? Mihinkään tuollaisiin alastomuun kuviin, missä näkyy kaikki. Mä en hirveästi oikein arvosta sellaista, että siinä menee vähän semmoinen naisellisuus. Ja en halua näyttäytyä alasti julkisesti, että kuvia voi ottaa, kunhan ne on niin kuin hyvin tehty ja että paikat ei näy, että se on semmoinen. Julkis Big Brotheristakin tunnettu selvänäkijä Claudia Eve aikoo hankkia rintoihinsa täytettä. 10 lasta synnyttäneenä naisena niin pitkän pohdinnan tuloksena olen tällaiseen päätynyt. Mulla on nyt toi C-kuppi, joskus jopa D, niin varmaan silleen, että en mä oo ajatellut mitä Dolly Partoneita ottaa. Että kyllä mä niin kun lähinnä semmoista niin vähän ryhdikkyyttä rintoihin haen, että varmaan muuttuu vaan semmoisen DD tai jotain sen tyyppistä. Tanssii Tähtien Kanssa -ohjelmassa voittajasuosikiksi noussut kokki Harri Syrjänen on kirjoittanut Twitterinsä hämmentäviä päivityksiä donitseista. Mistä oikein on kyse? Joka maanantai mä lupasin kun mä pääsin ekasta jaksosta läpi, niin mä lupasin, että joka maanantai kello 11 tulee tuommoinen 50-100 donitsia. Niin kauan kuin mä oon mukana. Kilpailusta pudonnut näyttelijä Sari Havas olisi halunnut jatkaa kilpailussa loppuun asti, mutta lähipiirin antama palaute helpottaa häviämisen tuskaa. Mä oon saanut tosi positiivista palautetta sekä lähipiiriltä että ihan muualtakin. Että sekin on todella liikuttavaa, mitä ihmiset haluaa kannustaa. Se on ihan mahtavaa. Tässä olivat aiheemme tällä kertaa, mutta lisää viihdeuutisia löydät osoitteesta seiska.fi. Uusi Seiska News jälleen huomenna. Siihen asti, morjesta!